Mitkä ovat tämän hetken tunnelmat? Aika pahat kyllä. Miten niin? Itse asiassa kyllä toi sade ei oo mun mieleen yhtään. Ja nyt pitäisi olla kevät, auringon pitäisi paistaa, pitäisi olla keltaista ja auringoista ja kukkia, vaikka mitä. Ja ei, niin. Tää on ihan täyttä zebraa tää koko ruutu. Kato. Mä näen. Ei, tää. Tää? Tää ruutu. Miksi on tommonen? Koska se volttaa läpi. Cool. Laita mun naama sinne. You know how I feel. Mies ja piano. Sun in the sky. Mies ja piano, yeah. Whoa. Mies ja piano. It's a new day, it's a new dawn, it's a new life. Ja piano. Jännittää ihan sikana viikko live-lähetykseen! Me ollaan ihan sikahyviä! Kuinka hyviä? Ainakin Eerika! Ihan sikahyviä! Kuka sinua äsken läpsäisi? Tiedätte kyllä, hyvät katsojat. Mun mielestä on tosi kiva, että mä saan olla stagessa. Tai siis niinku... Mua osoittaa joku laaserilla. Siellä katso! Tässä! Laaseri. Se osuu käteeni. Voi ei! Kuka sillä on? Voi ei! Onko se? Ei! Paha akvaarimies! Ei! Se ei! Aivan! Otas tuohon meni vähän räkää tuohon